Tervetuloa Suomen suurimpaan juomapelikilpailuun. Tässä kisassa kilpailee Ollin ja Konstan lisäksi 6 muuta kilpailijaa, jotka paljastuvat pelin edetessä. Ne 2 kilpailijaa, jotka onnistuvat voittamaan tiensä finaaliin, pääsevät taistelemaan juomapelimestaruudesta sekä 1 000 euron rahapalkinnosta. Ensimmäisessä ottelussa toisistaan ottavat mittaa Tippa sekä Olli Litmanen. Pidemmittä puheitta toivotetaan tervetulleeksi Olli Litmanen ja Tippa. Minkä mä sillä voin, kun väkä on niin mehu. Minkä mä sillä voin, että mimit. Tsemppiä, tarvit sitä. Pelin säännöt on hyvinkin yksinkertaiset. Teidän täytyy sormella vain napauttaa pallo tuonne koriin. Aina kun osut, niin vastustaja joutuu juomaan 1 shotin. Silloin kun vastustaja juo 3. shotin, te voitatte peli. Kivi, paperi, sakset, kumpi starttaa? Kivi, paperi, sakset. How could this happen to me? Tekähän tätä lähetään läheisten tää homma. No, heitetään koriin vaikka. Ääpä! Ai, se oli lähellä. Juo. Sinne uppaa! Juo. Päivän ensimmäinen shotti Olli Litmaselle. Kiitos. Ai! Ei totta! Mulla oli vielä hyvä fiilis tästä hommasta, kun mä näin tän pelin. Tuo on paska peli, jos pääsee itse ollenkaan ottaa shot. Älä höpöt. Ai. Mä en päässyt edes maistaa näin. Tää on ihan käsittämätön. Tää on ihan käsittämätön. Hyvä matsi. Kiitoksia. Kyllä mäkin otan yhden sun seuraksi. Voitan malja. Kiitos. Kiitoksia Olli, kun kävit videolla. Kiitoksia. Kiitos, kun sai osallistua. Onneksi alkaa Tipalle ja homma jatkuu. Ottelu päättyi ja seuraavalle kierrokselle tiensä ryyppäsi Tippa. Seuraavassa ottelussa vastakkain ovat Daniel Ahola sekä Miska Haakana. Loma bängeri, aivot vaate hängeriin, but mitä mä sekoon mun aivot pättiin, jotain vahvempaa nyt tähtiin. Hei! Hauskaa nähdä. No niin. Elikkä luvassa kaikille tuttu hernepussien heittely. No just manasin sitä, että onneksi meillä ei ollut mitään tommoista tarkkuushommaa, koska mä oon niissä aivan pass. Juodaanko me nyt siis jokaisesta hutista, niin juodaan 1 shotti vai? Kyllä, elikkä homman nimi on se, että... Häh? Eikä ole, eikä ole. Mä en keskity, mitä sä sanoit. Mä vastasin kyllä, mutta mä en tiedä, oliko se totta. Totuus on se, että te heitätte pöydän reunan takaa hernepussin. Joo. Jos ei mene, niin ootte turvassa, ei hätää. Mutta jos menee, niin vastustaja juo. Vastustaja juo. Yes. 3 shottia on yhtä kuin tappio. Selkeä ei muuta kuin peli käyntiin. Mä otan sakse. Quit näin mind games sen. Kivi, sakset, paperi. Ai, sä teet sen noin. Paperi. Kivi, paperi, sakset. Ei ole. Peli piip, mä oon tuomari. Kaveri sanoo, ai sä teet sen noin, niin kuin sä olisit tehnyt jotakin väärää. Mitä ei, mutta, siis sehän on kivi, sakset, paperi. Eikä siinä ole. Siinä on selkeä flow, mikä kivi, mennään. Kivi, paperi, mitä sakset. No, siinä on 3 elementtiä. Kivi, sakset, paperi. Missä sä oot oppinut? Siis täällä keskustassa, tiedätkö, Helsingissä. Okei, okay, jos mulle pitää nää säännöt selittää, niin tää menee päin vittuun tää koko peli. No niin. Kivi. Vittu kyllä. Kivi voittaa aina. Mä ajattelen. Melkein sukkana sisään. Let's eli minä go. Nyt juon. Niinkö? Hei, oota, mä voin valita sun tästä. Et sinä valitse sitä, etkä valitse. Se on hyvä. On todellisuus viinaa hetkittäin. Aivan paskalta se maistuu. Siis... Ei edes kimmonu! Mulla oli äsken itse varmaan olla, mutta nyt se hävis. Mikä striikki hei? No nyt karkas! Let's go! Eikä. Let's go! Ei mene, ei mene. Näytä niille, Tani. Ai, ja peli jatkuu! Jopas tuli jännittävä ihan yhtäkkiä. Mun sydän hakkaa ihan helvetistä. Uusille säkille. Oli niin liitava alku. Tää on jännittävä. Se lähti jännittävä. Alussa niin. Se oli niinku pieni perhonen peli niin alussa. Oli. Ja nyt mä oon takaisin toukoksi. Sä oot takas kotilossa. Ei oo totta! Se toisen kierroksen voittaja Miska Haakana!
Juo! Juo, ole ei hyvä! Ja Daniel Jägeri alas ja takaisin Turkuun. Kiitoksia kun kävit! Ottelu päättyi ja eteenpäin jatkaa Miska Haakana. Seuraavassa ottelussa vastakkain ovat Ella ja Helmi sekä Kostee. Yeah. Onko tuttu peli? On. Harvinaisen tuttu peli. Nämä kilpailijat naputtelevat tämän krokotiilin hampaita. Ja silloin kun krokotiilin suu menee kiinni, niin joudut juomaan shotin. Ja kolmesta shotista taas häviää peli. Kivi, paperi, sak! Yeah. Yes. Tää on paha peli. Ei, mua tää pelottaa oikeesti, yes. Mua pelottaa. Ei! Miks tää ihan... Ai vedäks tänne katsoa? Ei. Mun puolesta. Aivan. Kaikki on hyvä. Mä haluan toi. Yes. Ei. Mä pelottaa. Ei. Ei. Neljä hammasta jäljellä. Ei. Tää on rikki tän peli. Tois nolo, jos ekal menis. Oi oi. Se meni vähän näin. Eka melkein laita. Ei. Huhhuh, taas mennään viimeisille metreille. Tää on eräpallo. Kaveri kattoo niinku niissä jotakin eroavaa. Kyllä se... Ei saa tutkia! Jos tää on joku 5 euron niinku laitos, niin kyllähän se nyt jostain näkee. Älä! Tostahan se ei mene. Ei. Siis tässä on joku järjestys, että se... Vähän kamalaa. Niin, on ihan hirveä. Huomaatko, kun sä kritisoit peliä? Ja Ella ja Helmi voiton maljat, totta kai. Tiedätkö, kuinka kaukaa mä tulin tänne? Asutko nää Kittilässä vielä? Joo, Kittilässä. Hei, kiitos. Tää oli... Hei, kiitos. Mutta te olitte kokeillut tätä näin, niin... Juu. Ellan ja Helmin taival jatkuu seuraavalle kierrokselle. Seuraavassa ottelussa vastakkain ovat Ulttis sekä Konsta Saajanto. Vois vetää mantelin henkeä. Siis tää on paha, jos häviää ekassa pelissä. Mm. Ei passaa. Vähän passaa. Häh? NYT nyt! Yes! Hatusta päätellen Konsta on pelannut tätä peliä koko lapsuuden. Niin oikeesti. Eli jos shottilasi putoaa sun lyönnillä, sä juot. Kolme shottia on yhtä kuin tappia. Just näin. Noniin, tosta toi. Noniin, okay. Helposti se meni. Näin. Siis tähän on helppo peli. Hyvä napakka. Napakka. Onko pakko ottaa tuota, tuomari? Häh? Onko, voiko vaihtaa? Sä oot lyönyt sen 94% liikkeelle. Mä ketan tuolta. Tää on paha peli. Ui vittu, nyt oli mitä kyllä. Ota siin. Kaks. Mitä? Mulla ottaa rintaan. Tää on menetetty peli nyt. Nyt on menetetty peli. No! Kaveri sanoo, nyt on menetetty peli ja löi 19 palaa sitä yhtä. Sulla ois ollut 19 kierrosta vielä jäljellä. Siis ei tästä voi enää lyyä. Ja ensimmäiseen shottiin. Miksi tuolla liikkuu noin paljon? Ei. Mitä vähemmän miettii, niin sitä helpottaa. Hetkinen. Nyt tässä pitää miettiä, missä tupa auttaa. Sä sanotaan taksikon peli, niin mihin nää suosittelet nyt niinku lyömään? Joo, otetaan se. Joo, mennään sille. Hyvä. Miska tupa tänne? Siis katoppa tätä tilannetta nyt. Mä ehkä melkein ottaisin ton tosta. Okei. Hei, siinä oli yksi! Hei! Siinä oli yksi! Hei. Sä otit yhden! Mitä? Tiedättekö mikä olisi tyhmää? No. Mä viimeisteltiin ton. Ei ollutkaan. Ei ollut. Konsta, sun peli on huterilla pohjalla. Siis mä tiiän. Konsta, mä sanon itteni irti tästä. Kaikki on kytköksissä ja sehän tässä on niinku ikävää. Ota vinkki, älä ajattele. Kato! Ani ei saanut ajatella. Häh? Mitä? Siis tässä pelissä ei oo mitään. Siis tää mua vituttaa. Tässä ei oo mitään järkeä. Siis mille... Miska?
Voi vittu! Pyydetään kaikki tänne näin. Hei, voitteko tulla antaa henkistä tukea? Kaikki tänne, kaikki tänne. Mihin kannattaa lyödä? Mä sanoisin, että tämä. Ei se voi olla, kun se on... Ja toiseen sottiin! Siis mä kuuntelin häviäjää. Laitan näitä leekoja tässä. Aha. Melkein kaikki. Hei, mä voisin kokeilla tuota. Mä koitan tätä. Hei, toi oli hyvä! Tuli ihan se ensimmäinen sotti sieltä ensimmäiseen. Oi, minä aloitan, no niin. Kokeillaan vielä. Oi juma! Loppuun asti! Hei, mä näet, sä oot vilkas. Sä oot vilkas, vapaa niin. Sielu. Joo. Mä ymmärrän ja arvon. Mä en kuuntele sua, kun mä en sano hyviä vinkkejä sulle kertaakaan. On hiljaa. Vittu! Me ollaan tasoissa nytte! Come back! Ja ultis! Tottihan assuun. Siitä sä lähtee. Mä emouttasin. Ratkaiseva matsi, 2-2. Kumpi lähtee seuraavalle kierrokselle? Se selviää nyt. Saatana. Hyvä Konsta. Kiitos. Ja varovasti. Ei. Siis ei tossa mahdollisuus. Niin. Ei ole. No kokeillaan sitten. Yes! Come on! Mä voitin silti, mä pääsin justimuksen videolle. Ha! Ja kas niin, Konsta jatkaa välieriin ja Ulttis putoaa kilpailusta. Vai putoaako sittenkään? Nimittäin on aika siirtyä Gulagin puolelle, jossa pudonneilla kilpailijoilla on mahdollisuus nousta vielä peliin mukaan. Ensimmäisenä Gulagissa kamppailee Olli Litmanen ja Daniel Ahola. Gulagissa vankityrmissä tehtävänä on juoda tämä siiderisekoitus niin nopea alas kuin mahdollista. Muki tyhjä, ensimmäisenä ja olet kilpailussa mukana. On jälleen. Kiva juttu. Ja 3, 2, 1, höp! No, mutta se oli Olli Litmanen, kiitos kun kävit. Kiitos. Mä en tiedä tuota etukäteen, Olli, anteeksi. Mä sanoin sen sulle. Sä sanoit sen jälkeen, kun mä olin keksinyt sen. Kekseliästä. No mistä vitusta minä tiedän, että hänellä ei ole kurkkua? Nielurisat. Onko no, se siitä kiinni? On! Okay. Nielurisat puu. Milloin ne leikattiin? Ei ole leikattu. Kitarisat. Kitarisat. Ei ole leikattu. Oppa! Ja mennään seuraavalle kierrokselle. Olli Litmasen tarina tässä turnauksessa on tullut päätökseen ja Daniel Ahola etenee välieriin. Seuraavassa Gulag-ottelussa vastakkain taistelevat Ulttis sekä Kostee. Elikkä molemmilla on mukin täydeltä viski, Pepsi Max, kofeiinitonta. Mukit suulle 3, 2, 1, höp! Pahaltaan se tuntuu. Kiitos, kun kävit. Toivottavasti oli hauskaa. Onnea. Kiitos. Mulla tulee vielä ihana ilta, kun mä Topi voittaa ne kaikki. Noniin. Kiitos. Rakkaat katsojat, nyt ollaan välierissä. Ensimmäisessä välierässä toisistaan mittaa ottaa Tippa, Miska Haakana sekä Gulagista selvinnyt Ulttis. No niin, ja välierien pariin. Vuorossa kalastus. Kaikkein rakasta. Elikkä teillä on virveli kädessä, pyörittelette alas tuonne veneeseen, nappatte siltä yhden kalan mukaan ja mitä ikinä kalaa sanookaan, sen teet. 3 shotista putoat jälleen pelistä pois ja viimeinen jäljellä oleva pääsee grande finaaleen. Ensimmäinen kalamies Miska Haakana ja siitä mennään ihan järjestyksessä. Okay. Nyt nappas! Hyvä shot! Ai. Mä oon näin nössy näitten shottien kanssa, mun pitää aina syödä jotain. Mukava tulla. Uiti. No nyt nappas! Mitäs siellä? Try again. Ai, nyt mä joudun vaan uudestaan kokeilee. Kyllä. Noni. Try again! Mitä vittua? Oi Tomi, vittu, tää on tärkeää. Tuki, kato sikäläisiä. Pystyy tänne. No nyt tappas! Do a shot! Sieltä tulee ja mitäs tämä pitää sanoa? Try again! No mikä try again. Do a shot! No niin! Ja shottiin! Hyvä Ulttis! No nyt nappas! Assign a shot!
Assign a shot. Kumpi on pahempi uhka? No kyllä se ultikselle menee. Sitä minäkin, vittu! Assign a shot! Sun peli oli siinä! Tippa pudottaa ultiksen pelistä pois! Kiitos peleistä, tyypit. Nyt on väärä suunta, Miska. Nyt on Miska väärä, nyt on väärä. Tässä meni niin kauan, mä maistan tätä. No nyt tappu. Try again. Jännää. No. Assign a shot! Okei. Kumpi vaan? Kyllä mä tän voisin sulle antaa. Ai, elikkä tippa on joonut 2. Jos sä nyt kalastat itelle do a shot, niin peli on siinä. Nyt nappas. Assign! Oi. Mikä se oli? Toi sulle. Kattokaa nyt tätä vauvaa. Peli on 2-2. Nyt sieltä do a shot. Se on siinä. Assign a shot. Silloin tippa hävii. Okei. Näytäis vaikka toi. Lähimpänä. Try again. Tää on paha. Keltainen paikka. Do a shot! With buddy. Eli säkin joudut ottaa. Lehti muuta molemmat! Hei! Vittu mikä downeri! Voi vittu! Molemmat juo shotit. Ja pelataan 4. shottiin asti. Assign a shot! Tää oli vähän sinänsä se, mitä mä toivoin alitajunnassa, mutta mä join 3 shottia ja voitin silti. Kiitos. Kiitos Miska. Miska on valitettavasti ulkona pelistä ja finaalin porskuttaa tippa. Ensimmäisestä välierästä on selvitty ja finaaliin marssii tippa. Toisessa välierässä toisensa kohtaa Ella ja Helmi, Konsta Saajanto sekä Gulagista selvinnyt Daniel Ahola. Sudsball, elikkä näpäytätte nappula, kuulo lentää, mihin se ikinä jääkään, niin tottelette sitä. Ja juomana tässä asiassa minttuviina. Jälleen kerran lähdetään vasemmalta. Daniel Ahola, sun vuoro. Ei joku. Noni. 2 shottia! Oi. Sulle. Mulle. Sulle. Ei joku. Sulla on 1 elämä enää. Mitä? Oho. Tuppua. Nää tuos kamalaa. Meidän voiton chanssit on nyt aika hyvät. 100. Ne vaan tässä paranee koko ajan. Ensimmäinen. Hyi, mulla tulee paha olo sun takia. Mun takia. Hei. Jos me annetaan Danielille tai Konstalle, niin te putoatte. Niin, okei. Okay. Mä oon kattonut teidän blogeja. Ei. Jos mä voitan, te saatte 300 €. Mutta jos mä voitan, niin 500 teille. Okei. Okay. 5 €. 6 €. 600 €. 700 €. 800, 900 €. Tämä on kyllä isossa käynnissä. Eli me saadaan koko raha, jos Konsta voittaa, niin kyllä me sit määrätään toi shotti sit ehkä Danielille. Yes! Come on! Kiitos! Voittakaa potti. Me voitetaan. Me viedään potti Turkuun. Ja Daniel on ulkona pelistä. Kiitos Daniel. Oi. No ei ole varmaan hirveästi vaihtoehtoja, niin mä annan sen teille. Me voitettiin! Teidän suosikkikanavanne ihan just imosin. Kaikki jäsenet ovat pelistä ulkona, mutta älkää menkö minnekään. Sillä juomapeliturnauksen finaalissa 1 000 € taistelee tippa sekä Ella ja Helmi. Seuraavaksi vuorossa pahamaineinen laivan upotus. Molemmilla 4 pientä pulloa. Teidän tehtävä on nyt piilottaa ne omalle puolelle. Haluan mennä ruutuihin. Onko kysymyksiä?
Ei. Laitan kaikki tänne. Takaseinälle. Kaikki tänne ja tänne. Juu, me ollaan valmiit. No niin, juomat ovat piilotettu. Ja koska Ella ja Helmi on kaksi henkilöä, jokaisella kerralla kun tippa osuu oikeaan ruutuun, tytöt juo myös yhden minttusotin sieltä. C3. Oh. Ai, saman tien räjähti minttu siellä. Ai. Huhhuh. B2. Joy. Ja isolla pullolla. I hate Jalo Vaina. Jalo Vaina. Mä sanon A3. Ai. Isoimmalla pullolla. Koikaa kokista. D1. Vitsin. Miten voi olla 4-4? Nyt on sairasta. Tää on viskiä. Viskiä? Ui vittu. Sano. Muistaaks mitä me ollaan arvailtu aikaisemmin? En. Meikka vaan jotain. B2. Ohi. C3. Pitsit. Oh. Ei jäädä yksi jäljellä! Helmi, me kustiin tää, kun me ei muisteta, mitä me arvattiin. Yeah. Ja toinen minttu uppas sinne. A1. Ohi. Fuck! A1. Ohi. C2. Ohi. A2. Ohi. D1. Se on ohi. Se on mitä sanoo tippa? Ottaako tippa 1000 euroa? A3. B1. C2. Hyvät naiset ja herrat! 1000 euroa! Tippa! Onneksi olkoon tippa, sä oot tehnyt uskomattoman työn, pitkä taival. 1000 euroa, sä oot ansainnut sen. Onneksi olkoon mestari. Kiitos. Tämä oli helvetin hyvä päivä minulle. Onneksi olkoon. Jussi, tässä on sun killinkin, tuu hakemaan. Kiitoksia, kun katsotte video. Nähdään ensi jaksossa. Se on moro.